Kylläpä minua kutittaa. Miksi minua näin kutittaa? Pitää mennä kysymään äitiltä. Äiti, mun päätä kutittaa ihan hirveesti. No katsotaanpa mikä siellä oikein kutittaa. Voi ei! Se on päin! Mitähän nyt pitää tehdä? Pitää kyllä mennä kattoon Googlesta, mitä pitää tehdä. Täit ovat siivettömiä hyönteisiä, jotka elävät loisina nisäkkäissä ja linnuissa. Täitä on yli 3000 lajia. Täit ovat hyvin erikoistuneet isännän mukaan ja yleensä ne loisivat vain tietyssä kohdassa isäntäänsä. Päätäit leviävät ihmisestä toiseen, jos esimerkiksi hiukset ovat läheisessä kosketuksessa toisiinsa. Myös päähineitä, vuodenvaatteita ja muita tekstiilejä täit käyttävät kulkuvälineinään. Päätäit ryömivät lämmön perässä ihmisen päänahkaan ja elävät imemästään verestä. Naaraat kehittävät kuukauden mittaisen elämänsä aikana noin 100 munaa, joista käytetään nimitystä saivare tai saivar. Päätäin torjumiseen on apteekista saatavana täishampoita, mutta nämä yleensä tappavat vain eläviä täitä. Tiheää, mielellään metallista kampaa tulee käyttää ahkerasti, jotta ylimääräiset päätäit ja mahdollisuuksien mukaan saivareet saadaan poistetuksi. Kampausalue tulee myös imuroida, jotta pudonneet saivareet ja täit saadaan talteen. Vuodenvaatteet ja kuumuutta kestävät sitovaatteet tulee pestä 60 asteen lämmössä. Päähineitä ja vaatteita voidaan myös pakastaa yli 4 tuntia vähintään 18 asteen pakkasessa. Sitten ei kun hommiin. Äiti sanoo, että Nallekin joutuu pesuun. Miksi näin hirveä hosuminen ja homma sellaisen pienen ötökän takia? Miksi tällaista ei tullut siitä, kun toi hiiren lemmikkiksi? Vaikka ei se tainnut kesyyntyä, kun se meni ihan hukkaan. Hiukset pitää pestä täisampoon. Ai äiti, älä tukista! Kaikkien samassa taloudessa asuvien päät pitää hoitaa samalla kertaa. Nyt sänkyyn on vaihdettu puhtaat lakanat ja Nallekin on tullut pyykkikoneesta. Voit mennä nukkumaan. Hyvää yötä, äiti! Hyvää yötä, kauniita unia! Hyvää koulupäivää, muista laittaa pito hihaan.